Egyptin pyramidit. Egyptissä yli 130 pyramidia, ne toimivat faaroille hautoina. Egyptin pyramien ajatus lienee ollut tasoisia ja Ensimmäiset Egyptin haudat olivat mataja kumpuja. Myöhemmin huonoista tehtiin suorataikaiseen muotoisia, kun useita suorakaiteen muotoisia mastebaja-hautoja painottiin Pelleke. saatiin pyramidi. Egyptin pyramien rakennustavasta ei ole vieläkään varmuutta. Nykyisistyksen mukaan pyramid rakennettiin palkatyövoimilla, eli orjatyöllä.